tervehdys. Ajateltiin tähän loppuun vielä kertoa tästä taidetoimikuntien nimittämisen prosessista. Minun nimi on Laura Pajunen, toimin Taikessa erityisasiantuntijana. Tässä on mulla mukana mun kollegani Tuulikki Koskinen, myöskin erityisasiantuntija. Ja tosiaan pyydettiin tuossa äsken vähän avaamaan ja muistuttelemaan sitä prosessia, niin täältä pesee. Eli kuten mainittiin aiemmin, niin tuossa helmikuun loppupuolella me lähetettiin ehdotuspyyntökirjeet yhteisöille ja nämä, kenelle me ollaan lähetetty nämä ehdokaspyyntökirjeet, sähköpostitse, listat löytyy meidän verkkosivuilta www.taike.fi. Eli sieltä voi käydä katsomassa, että löytyykö se oma yhteisö sieltä listalta. Jos löytyy ja et ole saanut tätä sähköpostia meiltä, niin ole ihmeessä yhteydessä meihin päin, niin laitetaan nämä ehdokaspyyntökirjeet tulemaan. Mutta kuka tahansa voi esittää ehdokastaan toimikuntiin ja ehdokkaan voi esittää Webropol-lomakkeella. Se Webropol-lomakkeen linkki löytyy sieltä ehdokaspyyntökirjeestä, mutta se löytyy myös meidän verkkosivuilta. Eli tosiaan vaikka me ollaan lähestytty tiettyjä tahoja suoraan näillä ehdokaspyyntökirjeillä, niin sieltä nettisivujen kautta voi mennä esittämään Webropol-lomakkeella sen oman ehdokkaansa. Saa esittää useampaa ehdokasta, saa esittää eri toimikuntiin. Samaakin ehdokasta voi esittää sekä valtion että alueellisiin taidetoimikuntiin ja se pitää siellä lomakkeella vaan sitten valita, mihin sitä ehdokasta esittää. Muistatte vaan sen, että kun esitätte ehdokkaita ja jos esitätte useampaa ehdokasta, niin jokaisesta ehdokkaasta tehdään se oma lomakkeensa sinne. Erikseen voi esittää tosiaan valtion toimikuntiin ja alueellisiin toimikuntiin. Ja tässä kannattaa huomioida se, että kun esitätte valtion toimikuntiin, niin te valitsette sieltä sen taiteen alan, minne te esitätte sitä ehdokasta. Alueiden toimikuntien osalta siellä on valmiina 13 alueellista taidetoimikuntaa, jonka voitte valita, että mihin sitä omaa ehdokasta esitätte. Ja tosiaan ehdokasta voi esittää tuonne toukokuun loppuun asti, eli siihen mennessä pitäisi tänne Taikeen tulla ehdotukset sisälle. Joo, ja tämän ehdokasjoukkoon me toivottaisiin hyvin eri-ikäisiä ihmisiä ja sitten eri sukupuolta edustavia ihmisiä. Eli tyypillisesti, jos ajatellaan viime kierrosta, jota me Lauran kanssa myös vedettiin, niin silloin tyypillisimmät syntymävuodet oli 60- ja 70-luku. Niin me toivottaisiin kovasti, että sinne saapuisi 80- ja 90-luvun, ehkä jopa 2000-luvun ehdokkaita. Että ajateltaisiin, me ymmärretään, että se kokenut asiantuntija on se, joka tulee mieleen, mutta että saataisiin sitä nuorempaakin joukkuetta sinne mukaan, niin se olisi hyväksi. No, sitten toinen kysymys, mikä usein on, että kun ehdotetaan alueellisiin toimikuntiin, niin kaikki ehdokkaat meinaa olla keskuskaupungeista. Eli että huomioitaisiin sitä alueellisuutta myös sen maakunnan sisällä, eli että saataisiin eri puolilta sitä kyseistä aluetta aina sitä ehdokkaita, niin se olisi meille sitten siinä kokoamisessa mielekkäämpää, että minkä näköinen se toimikunnan kokonaisuus sitten lopulta on. Ja sama koskee sitten valtion toimikuntia, että kaikki ehdokkaat eivät olisi pääkaupunkiseudulta, eli että ehdottakaa toki pääkaupunkiseudun ehdokkaita, mutta ehdottakaa samalla myös sitten muualta Suomesta olevia ehdokkaita, niin saadaan sitä kirjoa sinne sekä ehdotuksiin että sitten sinne valittuihin toimikuntiin. Juuri näin. Ja sitten mulla on tuo viimeinen rivi tuolla vielä, eli taiteenalan sisällä on noita alalajeja paljon, eli että huomioitaisiin niitä, että vaikka nyt jos ajatellaan sirja- ja kirjallisuustoimikuntaa, niin olisi kääntäjiä ja olisi runoilijoita ja on romaanikirjoittajia ja niin edelleen. Eli että mahdollisimman laajasti sitä, ja jos on joku aika erikoinenkin taiteenalan erikoisala, niin se kannattaa sitten laittaa, koska siitä voi olla sitten hyötyä Taikeelle kokonaisuutena, että onko meillä yksi ruotsinkielinen runoilija jossain tai joku tämän tapainen niin kuin koko taiteenalassa ehkä pieni kohta, mutta että olisi tärkeää, että taiteen kokonaisuudessa näkyisi sitten näitä pieniäkin kohtia. Ja sitten kulttuurinen moninaisuus olisi hyvin tärkeä, eli se ei nyt tuossa diassa ihan suoraan lue, mutta että olisi myös ei-suomalaistaustaisia ehdokkaita. Niin tämä olisi meille tosi tärkeä kohta tässä ehdokasasettelussa, niin koittakaa miettiä sellaisia myös. Kyllä, moninaista ehdokaskuntaa toivotaan tänne mukaan. Ja mitä sitten siinä toukokuun jälkeen tapahtuu, niin me ollaan yhteydessä niihin henkilöihin, joita on esitetty toimikuntiin. Eli me kerrotaan, että miten prosessi etenee ja missä vaiheessa on odotettavissa jotain semmoista aikataulutietoa tai toisaalta se päätös siitä, että ketkä on valittu niihin toimikuntiin.
Toukokuun jälkeen Taiken erityisasiantuntijat muodostaa toimikuntakokoonpanoista esitykset ja esittelee ne taideneuvostolle. Ja lopulta, kuten tässä on mainittu, niin taideneuvosto sitten päättää nämä toimikuntakokoonpanot ja päätös tehdään lokakuun kokouksessa. Eli sen jälkeen on sitten, voi odottaa tietoa siitä, onko valittu toimikuntaa. Ja ollaan yhteydessä myös siellä päätöksen jälkeen sekä niihin toimikuntiin päätettyihin henkilöihin tai ketkä on valittu toimikuntiin, mutta myös sitten muihin henkilöihin, eli ketkä ei nyt tällä kertaa tullut valituksi toimikuntiin, eli informoidaan kaikkia esitettyjä henkilöitä. Lopulta se toimikuntakausi starttaa tammikuussa 2025, eli silloin pääsee tositoimiin uudet toimikunnat. Kyllä, ja tähän loppuun me haluttiin palata vielä siihen diaan, mikä oli tuossa äsken, kun teillä oli Henri haastattelemassa Sirja ja Lottaa, niin oli tämä toimikuntakyselystä vielä materiaalia. Eli joka toimikauden jälkeen tosiaan tehdään tämä kysely, jossa tämä tyytyväisyysprosentti on erittäin suuri. Eli tämä me haluttiin jättää teille vähän niin kuin viimeiseksi viestiksi sinne teille, jotka pyydätte näitä ehdokkaita. Et toki me tiedostetaan, että soittelu on ehkä vähän työllään tuntuinen tehtävä, mutta me haluttaisiin korostaa, että te myytte tehtävää, johon itse asiassa nämä jäsenet on useimmiten aika tyytyväisiä sitten loppuviimeksi. Eli tämmöinen niin kuin positiivinen loppunuotti. Ja olihan tässä nyt hyvä näköala tämäkin, että Sirja ja Lottakin on moneen kertaan saatu näihin toimikuntiin, että jos se työ ei olisi ollut mielekästä ja jos tuo into, joka heistä näkyy, ei välittyisi, niin eihän tähän ryhdyttäisi. Eli hyvään asiaan te pyydätte niitä henkilöitä ja sen halusimme teille kertoa. Sen ehkä muistutan vielä, että kun ehdokasta esitätte, niin muistakaa pyytää ehdokkaalta suostumus. Eli siinä Webropol-lomakkeella tulee täpätä ihan erikseen, että on informoitu tätä esitettävää henkilöä, niin ollaan kartalla sitten kaikki siitä. Mutta hei, tässä vaiheessa katsotaan vielä, että oliko siellä kysymyksiä. Voidaan ottaa tuo Henri meillä tähän vielä mukaan keskusteluun. Katsotaan, mitä siellä on. Eli voiko toimikuntaan osallistua henkilö, joka on töissä Taiken toiminta-avustusta saavassa organisaatiossa? Tätä vähän sivuttiin äsken, mutta haluatko Henri vielä toisintaa asiaan? Otetaan uudestaan. Eli tosiaan, niin kuin sanottua, niin toimikuntaan voi osallistua henkilö, joka on töissä Taiken toiminta-avustusta saavassa organisaatiossa. Hän ei voi käsitellä toiminta-avustushakemuksia, mutta hän voi käsitellä taiteilijoiden hakemuksia. Toki hän ei voi käsitellä sellaisen taiteilijan hakemusta, joka on siinä samassa organisaatiossa töissä. Et esteellisyyden luonne tietysti voi tulla myös sitä kautta, mutta kyllä, vastauskysymyksenä, että kyllä. Sitten seuraava kysymys. Voiko itseään ehdottaa vai pitääkö ehdotuksen tulla joltain muulta? Itseään saa ehdottaa ja se on täysin tervetullutta, eli ei tarvitse tulla keneltäkään muuta. Eli sieltä vaan, se löytyy sieltä Taiken nettisivulta se lomake, niin ei tarvitse sellaista linkkiäkään valmiina, että sieltä vaan ehdottamaan. Kyllä nimenomaan tiivistetysti kuka tahansa voi esittää, jos on joku hyvä ehdokas nyt tiedossa. Pitääkö ehdokkaan olla Suomen kansalainen? No jos me vuorostaan, me mennään vuorovedolla nykyään. Ei tarvitse olla. Ehkä se kannattaa sanoa kyllä, että kokoukset ovat pääasiassa suomenkielisiä suomen kielellä. Toki se sellainen niin kuin intensiivisen kokousrytmin seuraaminen edellyttää kyllä aika hyvää kielitaitoa. Välillä on ollut hieman haasteita ehkä sen suhteen joissain tilanteissa. Sitten on vielä, mistä näkyy nykyiset toimikuntalaiset? Minä voin vastata siihen, eli Taiken verkkosivuilta. Siellä on näkyvillä sekä valtion että alueen nykyiset toimikuntalaiset eriteltynä toimikunnittain, ja sieltä löytyy ihan kokoonpano. Eli sinne vaan www.taike.fi tutustumaan meidän toimikuntiin, tämänhetkisiin toimikuntiin siis. Ja siellähän näkyy myös se edeltävä, jolloin voi tarkistaa, että onko henkilö ollut jo 2 peräkkäistä kautta, että voiko häntä vielä ehdottaa. Eli tosiaan sama jäsen voi olla samassa toimikunnassa korkeintaan 2 peräkkäistä kautta. Sitten näyttäisi siltä, että ei ole enää kysymyksiä tässä vaiheessa. Laitetaan 1 dia taaksepäin vielä. Siitä kiitos. Eli jos teillä tulee jotain kysyttävää vielä tähän toimikuntaan nimittämiseen tai ylipäänsä toimikuntatyöskentelyyn liittyen, niin olkaa ihmeessä Taikeen päin yhteydessä. Voitte olla suoraan Tuulikki Koskiseen tai minuun Laura Pajuseen yhteydessä. Eli sitä kautta lähtee asia sitten selviytymään.
Ja tosiaan vinkkauksena vielä tuo Taiken uutiskirja, eli sieltä löytyy ajankohtaista tietoa Taiken tulevista tapahtumista ja muutenkin sitä, että missä mennään Taikessa, niin ehdottomasti kannattaa ottaa se tilaukseen. Vielä löytyy kysymys. Pitääkö jatkavia jonkun ehdottaa? Eli tällä tarkoitetaan sitä, että jos nyt tällä hetkellä on toimikunnassa ja haluaisi jatkaa sitä työskentelyä, niin pitääkö häntä ehdottaa vai mikäs tilanne siinä? Hei, jos mä vastasin tähän, tämä nimittäin tästä pari muutakin sävyä vastaan tässä asiassa. Tarkkaan ottaen lain mukaan toimikuntaan voidaan nimetä henkilö, jota kukaan ei ole ehdottanut. Eli taideneuvosto voi nimetä myös jonkun muun. Mutta kyllä todella toivomme, että jatkavia ehdotettaisiin. Se helpottaa meidän työtä. Se myös automaattisesti silloin ikään kuin tarkistaa meille sen, että onko henkilö kiinnostunut ja valmis jatkamaan edelleen siinä toimikuntatehtävässä. Ja kyllä toki me lähdemme siitä liikkeelle, että toimikuntia rakennetaan nimenomaan niiden henkilöiden joukosta ensin, joita on ehdotettu, koska se on tietysti myös turvaa, saa sen tietyn käsivarremitan periaatteen siitä, millä tavalla toimikuntarakenne toimii. Eli kyllä jatkavia on tarpeen ehdottaa.